Täällä tehdään mustapekka, tomaattitäytteiset jauhelihapihvit. Ja mulla on täällä ruiskorppujauho ja vesi nyt turpoamassa. Ja nyt voidaan samalla ottaa tänne perusvinkki tavallaan sen hyvän jauhelihamassan tekemiseen, koska se on hyvin usein siellä keittiössä kuitenkin teillä tehtävänä. Eli nesteenä oli vesi, se voi myöskin olla kermaviiliä, se voi olla kermaa, se voi olla lihalientä, ihan mitä haluatte. Lisän yhden kananmunan sinne. Kananmuna parantaa sitä rakennetta. Välttämättä ei tarvitse laittaa. Sitten sipulia, joko niin, että vähän freesaatte tai laitatte raakana, molemmat käy. Hiukan oreganoa tulee tähän ohjeeseen. Vähän pippuria ja suolaa. Ja sitten tämä jauheliha. Ja nyt tässä vaiheessa sitten täytyy muistaa, että riittävän pitkään jaksetaan vaivata tätä jauhelihataikinaa. Se rakenne on huomattavasti paremman, niin sitten vähemmän tulee nestettä ulos. Ei muuta kuin kädet käymään. Noin, nyt taikina on hyvä. Vähän tuommoinen, niin kuin, ei nyt kumimainen huono termi, mutta tuommoinen kiinteä hyvä. Leivin paperille pikkasen vettä. Ja sitten kostutetuin käsin 8 tällaista palloa, jonka jälkeen sitten lähdetään näitä täyttämään. Nyt laitetaan väliin sitten mustapekkajuustoa. Kannattaa tämmöisellä kuumalla veitsellä leikata, niin se vähän helpommin sitten irtoaa. Sitten tomaattiviipale. Ja tämän jälkeen otetaan tämä toinen pihvi tähän päälle ja painellaan tiiviisti nämä reunat kasaa. Ja sitten lähdetään paistamaan ihan pannulla tai uunissa, saatte itse valita. Mutta sitten siirrytään pihvien paistoon, laitetaan vähän rasvaa tuonne paistinpannulle. Ja tämän jälkeen sitten varovasti, kun meillä on täytetty pihvi, niin otetaan varovasti se ja laitetaan tuonne. Sitten käännetään pihvit vielä ja aina kun teillä on rasvaa tällä pannulla, niin muistakaa kääntää aina itsestänne poispäin, niin ei ole sitä vaaraa, että se rasva roiskuu teitä kohti. Tämä on hyvä muistaa kaikessa kääntämisessä aina, niin pieni, mutta tärkeä asia. Nyt paistetaan vielä toinen puoli ja aika miedolla lämmöllä, niin ei tarvitse laittaa uuniin. Pihvit alkaa olla valmiina, pistetään vähän salaattia ja tuommoista kuorellista perunaa. Jotenkin tähän aikaan perunan kuoriminen on aivan turhaa touhua. Kuoret kannattaa syödä, siinä on ravinteita ja ne ovat herkullisen makuisia. Pistetään vähän persiljaa vielä päälle. Huomenna tehdään sitten hedelmäinen vuohenjuustosalaatti. Nähdään silloin. Moi moi! To be continued.